Katos päivä. No mitäpä laitetaan? Mene säkin kotiis. Haista vittu! Mene vittuu. Joo, ja voita välli. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Sä kyllä voit hakkee muualtakin sun ostoksi. Haista vittu! Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sille vähän lihakin? No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. Pitäis lähteä ulos jotakin touhua. Sinä kuuntelet Toiveradiota. Sopuihin kiipiää. Tää vaikka halakoja tekee. Ja no, tietenkin sitten aina nuo mopohommat ja semmoset. Liikuntahan se nyt ei tietenkään hirviänä oo joku mopoviliittely tai vaikka ajelu, mutta sekin nyt perhana paljon parempaa ja hyödyllisempää hommaa kuin ruutu ääressä istuminen ja nappien naputtelu. Ja ilmahaikusta hommaa se kyllä semmonen pitemmän päälle on mun mielestä. Tääkin siellä, jos nyt satut pelaa jotain Nintendoa tai tietokoneetta tai ratio päällä, niin kuulet tämän jutun tässä, niin pistä se peli kiinni. Se on ihan hyvä sää, mene sinne nyt jotain tekemään raittiseen ilmaa. Kyllä räkäänapastakin mies tulee, ettei pyhyjä kaputtelijasta. Et kyllä tuu ikään naistakaan saamaan, jos sitä peliä vaan jäät siihen vettuttaa. Kyllä mä en kyllä oo. Joka viikko, Teemme olympiassa, yhden sekunnin.
joka viikko treena olympia. Yhden sekunnin on tossa. Ja joka viikko treena olympia. Yhden sekunnin on tossa. Mietin tota vähän äskystä ja pääsin tietenkin. Itsekin joskus on pelejä pelejä aikaa. Kyllä hirvittää, en ole kyllä viime vuosina mitään kahtonut, mutta pakko tunnustaa, että on sitä jonkun verran hyviäkin pelejä olemassa. Ja mitä mä oon pitää pelejä kohtu, kun on niin kuin sanotaan äsken. Kotitalouden huolto- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Valitiskantien varren. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa. Ja rovasiin kenttä tuntuu. Sinä kuuntelet Toiveradiota. Soitamme suosikkikappaleita ympäri vuorokauden joka päivä koko viikon vuosikaudella. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-tyypeen DJ Moodle, Captain Jack. Lämmittelijänä alivieston oman poika Raus. Varaa nopeasti omalipuisen numerosta 0700-5234-5. Kaivo ihan täynnä taas. Tule. Haista vittu.
Oi, jos ne on auki, niin ei tiedä. Mene säkin kotiin. Vahda. Sille saattaa jää.